1:30 iltapäivällä. Keskiviikko, Dom Street Grillin viikon ensimmäinen päivä, milloin yleensä niiden tekemistä. Duunia riittää yli puolen yön. This is my day. Jos jotkut miettii tuota, että mitä hittoa se herää vasta 1:30 päivällä, niin tosiaan duuniaika mulla on grillillä noin 3:00 yöhön. Siinä 3 aikaa lähdetään siis kaupoille kiertämään, hakemaan raaka-aineita ja muita. Pitäisi olla baarilla viimeistään 4 aikoihin ja siellä sitten varsinkin tänään on hurjan paljon misausta eli esivalmistelua, koska meinasin tehdä Juicy Lucy hampurilaisia, eli 2 noin 70-80 gramman hampurilaispihviä. Siihen väliin laitetaan juusto ja sitten se juusto jätetään niin sinne pihvin väliin, eli nipistetään kiinni se pihvi. Sen jälkeen vähän maustetta pintaan ja grilliin ja sen jälkeen sämpylän väliin ja jotain muuta härpäkettä sinne mukaan. Tää on kaikki siitä kiinni, että löytyykö meidän sopparikaupasta, eli mitä me käytetään grillillä kaupasta, niin sämpylöitä. Ne yleensä on ollut vähän hakusessa. Toivotaan, että löytyy. Aamusavuke, aamusuihku, vähän aikaa datausta, sitten kauppa. Jälkeen onkin sitten noin tunnin verran aika katsoa työsähköpostit ja muuta datailua internetistä. Sen mä yleensä hoitelen tuossa omassa sängyssäni, koska mulla ei ole työpöytää eikä työhuonetta, enkä oikeastaan haluakaan. Mä oon tottunut makaamaan koneessa niin paljon, että ei mitään hätää, vaikka sen hoitaakin sängyssä. Mutta joo, lähdetään kaupoille noin tunnin päästä ja sillä minä vähän dattailen. Duuniloihin! I'm so happy. I'm so
tässä sitten tän parin päivän sapuskat, eli meillä on Juicy Lucy burgereita, eli 2 pientä burgerpätiä, jonka välissä on juusto. Ja sitten kun ne laittaa grilliin ja haukkaa sieltä syö valmiina, niin sitten se juusto pursuaa ulos. Meillä on perus kerttisastetta, mitkä on vähän komeampia kuin normin valkoiset pahvit. Meillä on sipuli, paprikaa ja vähän tomaattia. Tää tulee quesadillojen väliin. Siinä on tuoreita versioita. Täällä meillä on outo töhnä. Se on itse asiassa sulatettua voita ja öljyä. Ja tätä mä aina sivelen hampurilaisten päälle ennen kuin ne menee rilliin. Ne ei tartu ja antaa mahtavaa makua. Täällä meillä on ketsuppi majoneesi. Eli majoneesi ja ketsuppia sekaisin. Erittäin hyvä, toimii hamppareiden kanssa. Siinä työpiste hyvin tasaisella pöydällä, eli ei. Roskis siellä ja koko grillin tärkein työkalu, eli grilli. Tällä hetkellä on 5 poltinta päällä, 6 polttiminen, tää on plus 2 lisäpoltinta. Nämä polttimet on pienimmillään, siinä mä teen quesadillat ja lämmitän nuo sämpylät. Ja nämä 3 täällä on sitten kuumemmillaan, tai ei niin kuumilla kuin pääsee, mutta aika kuumilla, että saa tehtyä ne hampparit. Sieltä löytyy sitten perustavaroita kanssa. Semmonen on mun rilli. Tälleen varsinkin keskellä viikkoa tässä on aika paljon istumista suoraan sanottuna, että kun mä tuun tänne siinä 3 jälkeen kun mä oon käynyt kaupassa, niin mä sitten yleensä misaan, eli esivalmistelen nämä tuotteet, teen nuo hampurilaispiihvit tai mitä mä sinä päivänä teenkään, ja 6 sitten tää pitäisi olla aina auki tää rilli. Ja kun paikka nyt ei ole koko ajan täynnä ja kaikille koko ajan nälkä, niin tässä joutuu aika paljon päivystämään. Siitä syystä mä oon aika paljon päässyt lukemaan nyt kirjoja. Tää pitkästä aikaa varmaan 10 kertaa vuotta tätä samaa. Joo, semmoista. Joo, kello on siinä 11:30. Laitettiin baari kiinni, niin samalla myös tämä minun grilli meni kiinni. Eli mun työpäivä on niin sanotusti pulkassa. Vähän turhauttava päivä. Siis silleen kun miettii, että no eipä näytä keskiviikko-torstaina yleensä kauhean kiireisiä olekaan, mutta tuossa katoin, niin meni 9 annosta ruokaa. Päivä kesti mulla se 9 tuntia, niin eipä siinä. Ois voinut mennä totta kai enemmänkin. Ruokaa kehuttiin ihan todella paljon. Se on aina positiivista, että on löytänyt ihmisten makuun sopivaa tavaraa. Mutta nytten tosiaan tuossa työn jälkeisen bishen jälkeen ei ole enää varaa mihinkään lähteä, niin lähden kotiin päin kävelemään.